Kyllä, päiväkirjahuone on hyvää vastapainoa muuten niin sosiaaliselle talon meiningille. Päiväkirjahuoneessa voi käydä vuodattamassa tuntojaan isoveljelle. Tosin tällä kaudella siellä on tehty paljon muutakin. Hei. Helvetin hyvin menee. Sitten on vähän niinku tiensä sillä, että vähän naisiakin olisi kiva saada tänne. Mä oon silleen... niin. Siinä tarjottimen alla. Ai niin täällä. Näin tuossa yöllä unta, että näin enää kasvanutkaan takaisin, mutta kyllä nyt tuntuisi, että nämä kumminkin on lähtenyt kasvamaan. Vois mennä nukkumaan silleen tekemättä mitään, mutta vois kuvitella, että tekee jotain. Pipari maistuu suussa, pikkujoulut on vietetty. Työpaikallamme on alkoholin vaikutuksen alaisia työntekijöitä. Missäkin saattaa olla hätäkuolema. Kuolema. Mä kiusattelitko mikään muu kuin se, että mä istun tässä ja yritän selviä tästä paskasta. Mites jakselet? Ihan hyvin. Kyllä ruskea tosi. Mikä fiilis? Säälis käy toveria. Kyllä me häneltä juomat loppu. Mikä teissä tehdään? Jee, kun Satu on vähän humalassa. Onko se vielä kuulolla siellä? Koppaat sen piippuhyllyllä istuvan maskotin siitä kyytiisi ja painutte pois täältä. 10, 9, 8.